Joo, siinä on kultaista tietokonetta löytyy ja siinä on kultaista ulkoista kiintolevyä ja no niin, herätys saatanaa. No niin, sehän on torstai aamu ja Mersukosetilä muraajia. Mersukosetilä on ite jo käännistynyt. Käännistynyt jo valaammis tiellä, että ja heittää liikenteessä. Tässä kun on tuo automaattikäännistys. Automaattikäännistys, minä nappia panon sisälle, niin se lähtee käänti. Se on italialainen teknikko Fabio asentanut siihen. Hei Fabio. Hei vittu Fabio. Joo, hörpättäpäs tuossa vähän päiväkahvia ja sitten jostain siirryn lähti sillä salilla käymme ja postin kautta käydä kahtimassa. Postit onko tullut ja perkele ja siellä ne Bruno katsojat kattoo. Siellä ne meitä kattoo taas. Niin. Siellä ne meitä taas kattoo. Ihmettelevät, että mitäs vittua taas. Niin. Noi on. Kun on muuten telekkarissa se sarja, se hotellit kuntoon Jyrki-sukulla, niin pitäisikö itse nyt kehittää semmonen, että pillut kuntoon. Pottukoira. Pillut kuntoon pottukoira, sen niminen niinku sarja tehdään. Minä menisin sen niinku naisten luo. Ja sitten ruvettais fiksoamaan se pimppi kuntoon. Häpykarvotus. Haju, jos on hajuhaitto ja samalla persereikä, jos on hajuhaitto ja kaikki kuntoon tämmöset perusjutut. Lähettäis liikkeelle ihan ja ihan liikkeelle pesuaineista, sun muista saippuasta. Näin ja sitten siinä lopussa katsottais, että lopussa katsottais, haistettais ja maistettais ja testattais sitten, että mitenkö siinä on saatu sitten niin parannusta ennen ja jälkeen ja näin. Sitten mulla tuli tuossa mieleen yksi semmonen videoidea. Se on aika karu. Se on aika karu nimittäin, jos tekee niin semmonen, että elikkä taskuun tekis reijän ja sitten mulukun laittaa sitä reijästä nyt ne reijän läpi tänne taskuun. Ja sitten kavulla, niin no vaikka nyt randominaisia, no miksei miehiäkin, niin sanois, että minä kuvun tämmöstä arvoputusleikkiä ja koetapa minun taskusta käydä, niin arvotko mikä siellä on? Olisi ihan mielenkiintoinen, mukava nähdä. Ihan mielenkiintoinen olisi niin nähdä ne ilmeet, että mitä sinä sanoit, mikä siellä on. Mutta sanoisiko kukka, että siellähän on kyrpä saatana taskussa sulla. Se olisi nimittäin aikaa pahaa. Mutta. Pitää suunnitella tuossa. Kyllähän mulla pokka riittää se tehdä, mutta se on vaan siinä, että haluanko minä asettaa ihmisiä siihen tilanteeseen. Että haluanko minä niinku ihmiset asettaa siihen tilanteeseen, että onhan se tietyllä tavalla aika paha, että laitat kään taskuun, niin sillä on mulukku. Niin. Mutta jätettä haatumman, potusta ei ikinä tiiä, että mitä mieleen aina juolahtaa. Tosiaan ja sitten
Bike Chiefistäkin tullaan varmaan hyvää materiaalia, sitten kun sitä suopi, niin ne saattaa kanssa olla aika mielenkiintoisia materiaalia. Mennään poispäin. Huomenta saatana kaikille ja nyt on perkele vähän köhää pian. Köhää tuli saatana. Eilen tuntui jo vittu reenissä, niin on semmonen vetämätön vähän olo, niin sehän nosti tuossa illalla kuumeja tota sen merkki se nyt oli, että meillä on vähän tota niin pientä semmoista flunsanpoikasta vennoa pukata, mutta ei pahaa. En kyllä muista milloin viimeis osin kippeä ollut, siitä on aikaa. Nyt tässä on Tampereella, kun ne on siellä verkkokaupassa niitä iPhoneja, paljonko ne on myynyt, 99 euroa, niin ne on myynyt niitä iPhoneja, niin vittu tapelleet sillä jonossa. Ja tuota, niin minä eilen katsoin tuota netistä, niin tuota taittaa Amerikasta olla, niin katsoin niin pätkiä. Tämä on ihan paras pätkä. Katsokkepas nyt. Sillä on kaapassa tarjoukset. Ei vittu! Ihmiset tullut seinän läpi! Ei helvetti! Kyllä minä sanon, että on nuo ihmiset hulluja perkele. Siellä joku perse paljon. Ei. Niin on tuo vittu järjetöntä perkele. Miten niinku minkälaista asioista ihmiset hullaantuu? Jos tässä niinku Suomessakin niin joku gigantti jakkaa ilmaisia ämpäreitä, niin vittu, siellä ollaan vittu hyvä, kun ei yö yli nukuta sillä ovea, että se onhan ilmanen ämpäri. Niin onko ne ihmiset noin hulluja oikeesti? Vittu. Kyllä ne vaan oikein. Ja vähän sama homma, niinku vähän sama homma tuossa, kun minä näitä tarroja annan ilma siis. Niin nythän se on raahottunut se tilanne, kun minä olen sen tehnyt selväs, että tänne oventoksi on ihan turha tulla, kun minä sanon tuosta ikkunasta, että painu kevittu. Tuota kun minä asteen seurannut vähän tuota Marko Poe tappasta sinne tupaikon, niin nyt kun siitäkin hän alkoi kohua ja myrskyä tuolla, kun tuota Marko Poe annettiin sille vähän epämääräisiä palkintoja sillä tupaikonissa. Suoranainen loukkaus, että tuota sille annettiin kassillinen epämääräisiä palkintoja, vaikka se voitti niinku, sehän nyt on yleisen suosikki, eli sehän voitti tavallaan sen koko paskan, niin tuota sitten annettiin tuota niin kassillinen jotta romua sille, niin tuota niin kyllä mulle nyt vähän tullut semmonen kuva tässä, että tuota Marko Poe jätetään vähän niinku ulkopuolelle tuosta touhusta, ja nyt jos puhutaan vielä samassa ja sitten samalla kuitenkin niin puhutaan jostain helvetin YouTube-perheestä. Minun mielipiteeni alusta pitää ollut, että semmoista perhettä, mitä helvetin YouTube-perhettä olemassakaan. Että mulla niin henkilökohtaisesti niin perhe on liha ja verta. Liha ja verta, että tuota, ja YouTube on vaan niin minusta alusta, mille erilaiset ihmiset tekee videota, että ei sillä minun mielestä ole perheen kanssa mitään tekemistä. Ja niin missä se perhe, ja sitten missä se oli nyt se perhe sitten, kun se Marko Poe voitti koko paskan, niin mihinkä se perhe hävisi sitten? Että kuitenkin, jos ajatellaan, että ulkopuoliset Marko Poen katsojat on, ja sitten jos ajatellaan, että Marko Poen katsojat on tuota hankkinut Marko Poelle sitten niitä palkintoja 2 000 niin tuota, missä se perhe on silloin? Eipä perhettä tainnut näkyä, kuule. Ja sitten kuitenkaan kukaan ei asiaan sano hevon vittua. Ollaan vaan teillä erilaisia ihmisiä, jotka tekee videota ja tuota ja loppupelissä me ollaan kaikki
Ja kaikki ja loppupelissä kaikki tupaittiet on tuntemattomia toisille, ei ne tiedä. Kukaan tiedä todellisuudessa toisesta mitään. Niin tuota, se siitä perheestä. Yes, I have a now flu. I am sick, I have the flu. The clue, clue, clue. The thing, thing is coming from my nose and... Nose and then... I don't feel good, I have fever. Fever, the warm. The body warm is coming up. It's not good. But... Fucking, when I fuck, it's helping. Helping in the flu and then I'll be good. Mitä asiaa nyt vittu taas? Painukaa vittu. Ruuna tulee pasi nyt. Ei, tulepä tänne. Ei helvetin ruuna pilasta. Mitä asiaa nyt saatana? Painukaa vittuun. Mitä vittua nyt taas?